MTV-uutiset, TV-ohjelmat, somevaikuttaja, Miisa Rotola, Pukkilan lähipiiri ihmettelee tähden valtaavaa TTK-treenimäärää. Läheiset ovat sitä todella paljon kauhistelleet. Halvimman lentämisen aika voi olla ohi. Finnairin ja muiden lentoyhtiöiden kriisi voi vaikuttaa suomalaisten lentämiseen vielä pitkään. Hae mukaan superjahdin studioyleisöön. MTV:n kevään 2021 ohjelmisto julki. Luvassa uutuuksia ja superviihdeitä. MTV:n keväässä on luvassa rakastettuja viihdeohjelmia viikonloppuihin, arkiiltojen piristyksiä, live style ihanuuksista, paneeliohjelmiin ja visailuihin, laaturaamojen uusia kausia ja kokonaan uusia sarjoja unohtamatta. Laulurakkaudelle. Joulukuun puolella käynnistyvä Laulurakkaudelle Suomi on uusi musiikkiohjelmien jättiläinen, joka perustuu ranskalaiseen Kurt Jong Mormanttiin. Se on suurien tunteiden estraadi show, jossa tunnetut suomalaiset yllätetään ainutlaatuisella tavalla. Heidät istutetaan tuoliin ja ainoa asia, jonka he tietävät, on, että kohta tapahtuu jotain. Tuolissa nähdään näyttelijöitä, urheilijoita, yhteiskunnallisia vaikuttajia, viihdetaiteilijoita ja eläviä legendoja. Heille esitettävä kappale voi liittyä yllätettävään ja yllättäjän yhteiseen jaettuun kokemukseen. Se voi olla kunnian osoitus tuolissa istuvalle tai vaikkapa kiitos, joka on joskus jäänyt sanomatta. Liikuttavan, riemastuttavan ja viihdyttävän uutuusohjelman juontajana nähdään Marja Hintikka. 25.12. kello 20 alkaen MTV3 ja MTV-palvelu. Putous. Tammikuussa 2021 starttaa Suomen suosituimman viihdeohjelman 13. kausi. Lauantai-illan katsotuimmalle areenalle marssii jälleen 7 näyttelijä, osa koko kansan tuntemia takuuvarmoja viihdyttäjiä. Osa Putouksen rohkean hengen mukaisesti uusia tähtiä viihde taivaalle. Luvassa on sketsejä ja improvisaatiota koko perheen rakastamissa ohjelmaosuuksissa, kuten Tulikoe, Viikkokatsaus ja Sarjapudottaja. Kaiken kruunaa tietenkin koko Suomen jännittämä
sketsihahmokilpailu. Tiedossa on jälleen uusia hokemia ja puhuttavia hahmoja. 16.1. kello 19.30 alkaen MTV3 ja MTV-palvelu. Luen myös. Putous tulee jälleen. Vastaava tuottaja paljastaa, kuinka ohjelma pitää pintansa vuodesta toiseen. Kuutamolla. Valtavaan suosioon taas kerran noussut. Kuutamolla jatkaa keväällä Maikkarilla. Jälleen tunnetuimmat suomalaiset jatkavat valehtelua Janne Katajan johdolla. Jokaisessa jaksossa 3 vierasta kokoontuu kertomaan tarinoita kilpailijoiden ja yleisön tehtävänä on tunnistaa sepite totuuksien joukosta ja voittaa haluttuja palkintoja. Onko joku suudellut Barack Obamaa? Löytyykö jonkun kaapista pahvin sukka? Omistaako joku namibialaisen keuhko parantolan? Nämä tai sitten jotkut muut väittämät selviävät, kun Kuutamolla palaa uusin jaksoin tammikuussa. 16.1. kello 21 alkaen MTV3 ja MTV-palvelu. Superjahti. Suositun ja rakastetun jahdin entistäkin mahtavampi ja jännittävämpi versio. Superjahti on nyt täällä. Superjahti on nopea, tempoinen ja hauska tietovisa, jossa yksi kilpailija voi voittaa jopa 10 000 euroja. Tietokilpailija kohtaa tällä kertaa jahtaajista muodostetun joukkueen. Kuinka monta jahtaajaa kilpailija kohtaa? Ja kuinka pitkän ajallisen etumatkan hän saa heihin nähden? Määrittelee tavoittelevan voittopotin suuruuden. Nyt mitataan tietojen lisäksi paineen sietokykyä ja nopeutta. Superjahdissa jahtaaja joukkueen muodostaa jahdista tuttu kolmikko Herra Arkisto eli Eero Ylitalo, Terävä eli Magnus Mali ja Besser Visser eli Markus Leikola. Ohjelmaa luotsaa Mikko Leppilampi. 29. tammikuuta kello 20 alkaen MTV3 ja MTV-palvelu. Tanssii tähtien kanssa parhaat kautta aikojen. Muistatko vielä Antti Tuiskun hurjat temput, Laura Malvivaaran ilmiömäisen eläytymisen tai Antti Kaikkosen hurmaavan kankeat taidon näytteet parketilla? Tiedätkö, kenen tähtioppilaan tanssi tai sai historian
ensimmäiset kympit tuomari stolta. Nämä kaikki ja monta muuta upeaa hetkeä pääset näkemään uudelleen tammikuusta alkaen. Sarjassa muistellaan sykähdyttävämpiä hetkiä tuotantokausilta aina ensimmäiseltä kaudelta alkaen. Ennen näkemättömiä haastatteluja ja kohtaamisia, upeita tanssisuorituksia, tuomarien haluttuja kymppirivejä, tanssilajien parhaita esityksiä sekä ikimuistoisempia hahmoja on tarjolla tässä Tanssien tosivanin unelmaohjelmassa. Jaksoissa pääsevät ääneen TTK-tuomarit ja tanssin opettajat sekä tietenkin tutut tähtioppilaat vuosien varrelta. 29. tammikuuta kello 21 alkaen MTV3 ja MTV-palvelu. Talent Suomi sykähdyttää ja tempaa jälleen mukaansa MTV3 kanavalla helmikuussa Suomen valovoimaisimman talentin etsintä käynnistyy suurempana kuin koskaan, kun innokkaat esiintyjät mitä erikoisimmilta estraari taiteen aloilta saapuvat säväyttämään Talent Suomariston taidoillaan arvovaltaisessa tuomaristossa. Esityksiä arvioivat Jorma Uotinen, Krista Higvirs, H.P. Parviainen sekä Ernest Lawson. Ohjelman juontaa Mikko Leppilampi helmikuussa MTV3 ja MTV-palvelu. Suurmestari. Nopeita, hoksottimia ja oivallusta kilpailijoilta vaativa suurmestari jatkuu MTV3 kanavalla keväällä 2021 toisella tuotantokaudella. Suurmestari Jaakko Saariluoma ja hänen oikea kätensä Pilvi Hämäläinen selvittävät, kuinka kilpailijat selviävät hullun hauskoista suurmestarin tehtävistä. Uudella tuotantokaudella suurmestarin suosiosta kisaamassa nähdään 4 myöhemmin julkistettavaa uutta vakiokilpailijaa. Lisäksi jokaisessa jaksossa nähdään vieraileva kilpailija, joka on viidetaivaan kirkkaimpia tähtiä. Myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. Joonas Nurman Show. Suosittu Joonas Nurman Show saa jatkoa. Tämä hyvän tuulinen ja huumorin täyteinen keskusteluohjelma tarttuu ajankohtaisiin ilmiöihin ja kansaa puhuttaviin aiheisiin hauskalla ja oivaltavalla tavalla. Joonas Nurman kutsuu joka jaksossa sohvalleen 3 mielenkiintoista julkisuuden henkilöä, joista paljastuu ohjelman aikana uusia viihdyttäviä puolia. Mukaan saatevampaavien viihdyttäviä puolia mukaansa tempaavien keskustelujen ja yllättävien kysymysten lisäksi Joonas haastaa osan vieraista kanssaan komediallisiin tehtäviin live-yleisön edessä. Musiikista vastaa Katelapin huippupea housebändi myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. Mielensä pahoittaja
ennen kaikki oli paremmin. Koko kansan rakastama mielensä pahoittaja palaa päivittelemään nykymaailman menoa toisen tuotekauden merkeissä. Uudella kaudella mielensä pahoittaja Heikki Kinnunen pääsee pohtimaan arjen suuria teemoja, kuten rahaa, terveyttä ja perhettä. Aiheita mielensä pahoittajan kanssa käsittelevät asiaan perehtyneet ammattilaiset ja ajankohtaiset mediapersoonat. 4.1. kello 21 alkaen MTV3 ja MTV-palvelu. Kotoisa. Sisustus ja remontointiohjelma. Kotoisa palaa helmikuussa Maikkarille tekemään upeita muutoksia suomalaisten koteihin ja pihoihin. Ohjelman neljännelläkin kaudella jokainen jakso esittelee yhden kohteen muutoksen alusta loppuun. Kohde henkilöille muutos on aina yllätys ja jakson lopussa nähdään millaiset reaktiot muutos saa aikaan. Helmikuussa MTV3 ja MTV-palvelu. Maajussille morsian maailmalla. Rakastettu Maajussille morsian saa sisarsarjan, kun pääsemme seuraamaan 4 ulkomailla asuvan Maajussin rakkauden etsintää Suomesta. Tällä ensimmäisellä kaudella tapaamme Suomen sukuiset Drone ja Maten Kanadasta. Suomessa aiemmin asuneen Mustavan Turkista sekä työmatkoillaan Suomeen ihastuneen Tebanon Libanonista. Miten onnistuu kumppanin etsintä yli merten? Ja millaisiin kulttuurieroihin Maajussit törmäävät? Entä miten käy suomalaisilta naisilta sopeutuminen maaseutuelämään toisella puolella maapalloa tai Välimeren subtrooppisilla viljelymailla? Ohjelman juontaa Vappu Pimiä. Helmikuussa MTV3 ja MTV-palvelu. Sukunisalat. Kevään uutuussarja Sukunisalat vie Suomen rakastettuimpia tähtiä matkalle heidän sukunsa menneisyyteen. Mistä he tulevat ja keitä he todella ovat? Esiin nousee sukuhistorian salaisuuksia, jotka yllättävät, ilahduttavat ja asettavat päähenkilön identiteetin uuteen valoon. Juontaja Maria Hintikan johdolla sukelletaan niin tuntemattomien isovanhempien koskettaviin tarinoihin kuin yllättävän ylhäisiin sukujuurinkaankin vuosisatojen taakse. Helmikuussa MTV3 ja MTV-palvelu. Supernänny Suomi. Pulmaisten perheiden sankari Supernänny palaa MTV3 kanavalle sarjan 3. kaudella kasvatuksen erikoisosaaja Jämäkän hurmaava Pia Pentala opettaa jälleen perheille erilaisia tapoja toimia yhteisiksi parhaaksi. Luvassa on kovaäänisiä arjen törmäyksiä ja liikuttavia kohtaamisia kuin kun 10 perhettä saa kipeästi kaipaamansa apua arjen sujumiseen. Helmikuussa MTV3 ja MTV-palvelu. Viisi miestä viikossa.
maailmalle vauhdilla levinnyt 5 miestä viikossa on täysin uudenlainen deittiohjelma, jossa nainen pääsee määräämään kaapin paikan. Mitä tapahtuu, kun 5 miestä muuttaa naisen luo ja näyttää kotioloissa todellisen luoteensa? Yksi kerrallaan miehet saavat pakata laukkunsa ja jäljelle jää se, jonka kanssa yhteiselo sujuu parhaiten. Robottikamerat seuraavat talon tapahtumia 24 tuntia vuorokaudessa tallentaen jokaisen merkitsevän katseen ja kosketuksen sekä paljastaen miesten käytöksen, tavat ja reaktiot. Kuka varastaa huomion, jääkö joku jalkoihin ja kenellä pysyy pokeri? Kuka miehistä valloittaa lopulta naisen sydämen? Myöhemmin keväällä SUP ja MTV-palvelu. Illallinen äidille. Toisella tuotantokaudellaan MTV3-kanavalle palaava Illallinen äidille on ohjelma, jossa tunnetut henkilöt valmistavat illallisen omalle äidilleen yhdessä huippukokki Kari Aihisen kanssa. 3 ruokalajin menu koostuu jokaisen jakson päähenkilön lapsuuden ja nuoruuden maistuvimmista muistoista. Tarjoiltava menu on kunnianosoitus äidin kokkaustaidolle. Ja Aihisen haaste on saada lisättyä oma vistinsä annoksiin. Annosten valmistuttua illan kunniavieras äiti kutsutaan valmiiseen pöytään. Illallisen aikana kuullaan yhteisiä muistoja ja maistellaan annoksia, jotka herättävät lämpimiä tunteita menneisyydestä. Lopuksi päähenkilö lukee koskettavan kirjeen, jossa hän vielä kerran kiittää äitiä kaikesta. Myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. Kokkisota. Kokkisota marssittaa jälleen huippukokit kilpailemaan keittiöiden mestaruudesta. Kumpi voittaa, punainen vai vihreä keittiö? Ohjelman resepti on vanha tuttu. Kokeilla on 20 minuuttia aikaa yhdessä vieransa kanssa loihtia lautaselle näyttäviä makuelämyksiä. Ja voittajasta äänestää yleisö. Julkisuudesta tutut vieraat tuovat mukanaan 20 euron arvoisen ruokakassin, jonka yllättävät raaka-aineet he ovat itse valinneet makuhermojensa mukaisesti. Ohjelmassa syntyviä annoksia voi testata myös kotikeittiöissä. Klassikko ohjelman juontaa ihana Sikke Sumari. Myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. MasterChef VIP. Tänä keväänä MasterChefin legendaarisessa keittiössä kokkaa joukko tunnettuja suomalaisia, joiden meriitit löytyvät yleensä keittiön ulkopuolelta. Nämä näyttelijät, muusikot, toimittajat, kirjailijat, tubettajat ja muut koko kansan suosikit ovat omien alojensa superosaajia, mutta miten he pärjäävät patojen ja pannujen äärellä? Kuka ylittää
itsensä ja kenellä kiehuu yli VIP-kisaajia mentoroimassa ja tuomaroimassa ovat jälleen tutut huippukokit Tomi Bokerk, Sikke Sumari ja Kari Aihinen. Panokset ovat korkeat, sillä Masterchef VIP-ohjelman voittaja pääsee todistamaan taitonsa koko Suomen kansalle ja lahjoittamaan 10 000 euron palkintopotin hyväntekeväisyyteen myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. Pitääkö olla huolissaan? Se vaan on sillä lailla, että tässäkin maassa sitä on paljon mälsää, mutta niin on kyllä mukaviakin asioita, jota saadaan selvyys. Jotta saadaan selvyys, mistä asioista pitää olla huolissaan ja mistä ei, on asiaa kysyttävä Suomen virallisilta huolehtijoilta. Kari Hontakainen, Miika Nousiainen, Tuomas Kyrö ja Jenni Pääskysaari vastaavat koko kans kevään suomalaisten huolenaiheisiin paneelistien kanssa. Huolenaiheisiin vastaa joka viikko vaihtuva vieras. Paneelistit alittavat riman ja ylittävät itsensä nyt jo 10. kautta peräkkäin. Myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. Luen myös jo 100 jaksoa suomalaisten huolia. Suosittu paneelishow Pitääkö olla huolissaan palaa. Penkin lämmittäjät. Humoristinen porttipaneeliohjelma. Penkin lämmittäjät saa keväällä jatkoa toisen tuotantokauden myötä. Maikkarilla nähtävä ohjelma käsittelee ajankohtaiset urheiluutiset ja ilmiöt omalla vähintäänkin kyseenalaisella tavallaan, joka kutkuttelee porttifanaattikojen lisäksi myös niitä, joille urheilu on kirosana. Toisen tuotokauden panelistit julkaistaan myöhemmin. Myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. Luen myös Tomu Lindgren ja Mikko Tökä Töyssy esittävät Penkin lämmittäjissä biisin Kimi Räikkösen kunniaksi. Stadi vastaan Lande. Kilpailijat eri puolelta Suomea osallistuvat jälleen leikki mieliseen tietovisaan. Stadi ja Lande tietämyksensä, mitkä joukkueet vievät himoitun voittajan tittelin sekä upean matkapalkinnon. Visailussa Lande joukkueet vastaavat stadiaiheisiin kysymyksiin. Ja Stadin joukkueet Landea koskeviin. Tässä tieto on valttia, mutta tuurillakin voi päästä pitkälle. Stadin puolia pitää Jaakko Saariluoma ja Landen joukoissa seisoo ylpeänä Kalle Lamberg. Myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. Ja sitten Salatut elämät. Kotimaisten draamasarjojen ykköspaikkaa pitää tietysti hallussaan rakastettu Salatut elämät, joka palaa joulutauoltaan 4. tammikuuta Suomen pitkäaikaisimmassa
päivittäis Raamassa Pihlajakadun elämän meno jatkaa omaa kiihkeää kulkuansa. Kevätkauden jaksoissa elämä ei näyttäydy kaikille erityisen lempeämänä. Ja tietyt asiat saavatkin lopullisen päätöksensä. Loppu on kuitenkin aina myös uuden alku ja minkä tahansa nurkan takana saattaa odottaa kaiken sekoittava yllätys. Kunkin viikon jaksot on katsottavissa ennakkoon Siimoresta 4. tammikuuta kello 19.30 alkaen MTV3 ja MTV-palvelu. Karkurit. Kevään odotettu Siimore alkuperäissarja uutuus Karkurit on Ussi. Ja Kultainen Venla palkittujen tekijöiden uusi raamasarja, jonka keksijät ovat karkureita paikantava eliitti, poliisiyksikkö ja lain kouraa. Pakenevat rikolliset. Yksikköä johtaa voimakas, tahtoinen, mutta empaattinen Karita Tulikorpi. Pirjolonka, jolle tiimi on kuin perhe. Tiimiin kuuluvat Karitan läheisin kollega Niklas Kristo Salminen. Vanhan koulukunnan edustaja, vikimiesten tuntija Pertti Matti Onismaa. Data-analyytikko ja lapsinero Lori. Anna uutena vahvistuksena Ropan poliisipiiristä siirtynyt entinen peitepoliisi sekä salaisena apuna Akkeri eli Byry Oikkilä. Tiimin työskentelyyn yllätikittää kello, sillä karkurin jälki menee kylmäksi 4-8 tunnissa. Yksikön elämä mullistuu, kun yksi tiimin jäsenistä katoaa karkuri. Keissin aikana Karita ottaa missiokseen selvittää, mitä on tapahtunut. Avuksi tulee uusi jäsen, Tommi Pelle Heikkilä. Sarjat julkaistaan 21. tammikuuta ja 2. ensimmäistä jaksoa. Ja sen jälkeen jakson viikkotahdilla. 21. tammikuuta alkaen Siimore. Aallon murtaja 3. kausi. Siimore alkuperäissarja. Suosikki palaa uudella kaudellaan. Upi Aaltonen, Turkka, Masto, Mäki. Ja lähes koko jengi istuu pitkiä tuomioita vankilassa. Tuula Aaltonen, roolistaan Venla palkittu Maria Ylipää, menettää ratsutilansa. Ja joutuu muuttamaan lastensa kanssa Vantaalle vuokra kolmioon. Koskettavan rikossaakan 3. kaudella mukaan astelee myös liuta uusia hahmoja, jotka alkavat uhata jo valmiiksi nurkkaan ahdistettua Aaltosen perhekuntaa. Helmikuussa Siimore. Nyrkki! Kylmän sodan aikaiseen 1950-luvun Helsinkiin sijoittuva vako- ja drilleri-menestys nähdään alkuvuodesta alkaen MTV3-kanavalla. Useita Kultainen Venla-ehdokkuuksia keränneen sarjan keksijössä on Supon salainen iskuryhmä. Nyrkki. Rooleissa loistavat muun muassa Emmi Parviainen, Olaavi Uusivirta, Hannu-Pekka Börkman, Sampo Sarkola, Katja Kunner, Janne Reinikainen ja Jessica Kravoski. Ohjauksesta vastaavat A.J. Annila ja
Alli Haapasalo. Helmikuussa MTV3 ja MTV-palvelu. Luen myös. Huippunäyttelijöiden tähdittämä nyrkki on ehdolla ainoana suomalaisena sarjana kuuluisassa kansainvälisessä kilpailussa. Hotel Fan Helsinki 2 kausi. Kevään suureksi raamasuosikiksi noussut Siimore, alkuperäissarja uutuus. Hotels Vaan Helsinki jäi ensimmäisellä kaudellaan niin kutkuttavaan tilanteeseen kuin että tarinan on jatkuttava. Siispä ensi keväänä Siimoressa saadaan jännittää hotellimaailmaan sijoittuvan murhamysteerin toista kautta. Selviääkö hotellin johtaja Ella Kalliolle Oona Airola, kuka Ville Bajarin murhaaja on? Kestääkö Ellan ja Henrikin Vanssonin Lauri Tilkanen suhde? Miten käy muiden hotellin työntekijöiden? Myöhemmin keväällä Siimore. Paras vuosi ikinä, kakkoskausi. Viime keväänä ensi iltansa saanut Siimore alkuperäissarja Paras vuosi ikinä singahti vauhdilla suomalaisten suosikkikomedioiden joukkoon. Karlan Lotta Kaihua ja Minnan Ella Lahdenmäki. Samaistuttavia toilailuja päästään seuraamaan ensi keväänä sarjan kakkoskaudella, jolloin elämänsä parasta vuotta viettävät kolmikymppiset kämppikset ravistelevat entistä enemmän omia ennakkoluulojaan. Luvassa on muun muassa tutustumista esiäiteihin, seksi positiiviseksi ryhtymistä ja paluu luontoon. Kakkoskaudella sarjassa nähdään myös liuta uusia näyttelijöitä, kuten Tommi Eeronen, Santtu Karvonen ja Johannes Holopainen. Myöhemmin keväällä Siimore. Ropa, viides kausi. Kultaisella penlalla palkittu rakastettu draamasarja Ropa singnahtaa keväällä viidennen kautensa myötä Suomen pitkäkestoisemmaksi poliisisarjaksi eikä suosio osoita laantumisen merkkejä. Sarjan ehdottomia vahvuuksia ovatkin poikkeuksellisen näyttävä näyttelijäkartti, ajankohtaiset yhteiskunnassa esillä olevat teemat sekä koskettavat tarinat, ja ne ovatkin pitäneet suomalaiset otteessaan jo vuodesta 2012 alkaen. Uudella kaudella poliisi joutuu maalitauluksi ja kouhuttava tilanne lyö ylitse pääsemättömältä näyttävän sarjan Ropan poliisiaseman arkeen. Myöhemmin keväällä se Siimore. Luen myös. Paula Noronen sai hämmentävän roolin suosisusta televisiosarjasta Jos ei tule Jussia, maailmassa on virhe. Rantapaari. Kolmas kausi. Siimoressa huippusuosioon saaneen Rantapaari alkuperäissarjan kolmas kausi nähdään Supilla keväällä. Kesän vietossa on mukana tuttujen hahmojen lisäksi uusia kasvoja. Ja pakka menee sekaisin. Rooleissa nähdään muun muassa Johanna Puhakka, Sovia Arasalo, Johanna Puhakka, Sovia Arasola, Jaana Joensuu, Erik Marko, Matti Leino, Jaakko Mölysä, Aino Sirje sekä uusina kasvoina Mira Rassas, Ville Pidätys, Rami, Marko, Ilka, Olavi, Anni, Körnberg, Jonas Saari ja salatuista elämistä tutuksi tullut Hemmo Karja.
kuuman kesän rakkauden koukeroihin sekoittuu hyytävä mysteeri, kun menneisyyden tragediaa heittää varjonsa Rissa, Rantabaarin ja koko Taivallahden ylle. Jos jokin on varmaa, niin se, ettei kesän lopulla mikään ole ennallaan. Myöhemmin keväällä SUP ja MTV-palvelu. Ex-onnelliset, neljäs kausi. Tänä syksynä Siimoressa ensiltansa saaneen Johanna Vuoksenmaan luoman Ex-onnelliset-sarjan neljäs kausi nähdään keväällä myös Maikkarilla. Menestyssarjan neloskaudella Eero Asunnot taloyhtiön naapurustoon muuttaa jälleen uusi eroperhe. Ja tutummillakin asukkailla on edessä omat haasteensa. Vahvana teemana on vanhemman suhde, ei biologisin lapsiin. Sekä uusi perhe että sateenkaare perhekuvioiden kautta uusina näyttelijöinä sarjaan astelevat muun muassa Minna Suuronen, Helena Vierikko, Taisto Oksanen ja Jarkko Niemi. Myöhemmin keväällä MTV3 ja MTV-palvelu. Luen myös uutuussarjat tulossa Lehtolaisen Maria Kallio dekkareista, Nokiasta ja Jere Karalahdesta. Romanttinen komediasarja Buck and the Beauty perustuu israelilaiseen menestyssarjaan. Perhe yrityksen leipuri Daniel Victor Dasuk aloittaa suhteen malli maailman supertähden Noan kanssa perheensä suureksi yllätykseksi. 5. tammikuuta alkaen Siimoreen. Maskengingen USA. Maskien takana esiintyvät julkisuudessa tutut henkilöt ovat vilinneet myös Yhdysvalloissa. Supilla nähdään tammikuun 16. päivä alkaen sarjan Jenkkis-version tuotantokausi, jossa mittaa toisistaan ottavat muun muassa jäätelö, lamingo ja leopardi paneelisteina arvottelemassa ja hauskuuttamassa laulaja, lauluntekijä Robin Tike, näyttelijä ja koomikko Ken Joke laulaja sekä julkispersona Jenny juontajana on Nick Cannon. 16. tammikuuta alkaen MTV-palvelu. Limetofn. Yksi ensimmäisistä Vake Facebook Vatsin alkuperäissarjoista Limetofn 2019 perustuu samaan nimiseen podcastiin. 10-osaisen sarjan päärooleissa nähdään 21. tammikuuta alkaen Siimoreen. Messättäjät saa jatkoa Siimoreen kevässä kakkostuotantokauden jaksoilla. Rikossarja perustuu yhteen menestyneimpään ruotsalaiselokuvaan. Myöhemmin keväällä Siimoreen. Link Eve jatkaavat kissa hiirileikkiään suositun jännärisarjan kolmannella kaudella. Kolmoskausi esitetään kevään mittaan sekä Siimoressa että TV ensi illassa avalla. Myöhemmin keväällä Siimore avaa. Kirurgi Christopher Dunsjus on potilaittaan kaltoin kohteleva lääkäri. Amerikkalaisessa uutuussarjassa yrittävät pysäyttää kollegat sekä nuori syyttäjä jaksosin rinnalla tositapahtumiin perustavassa sarjassa näyttelevät muun muassa Alexander Christian Leiter. Myöhemmin keväällä Siimoreen. Urheilua moneen makuun. Siimoren kevät täyttyy sykettä nostavasta huippu-urheilusta
kotimaisen liigan pallokevät huipentuu finaaleihin, jonka jälkeen koko Suomi kerääntyy jännittämään leijonien menestystä MM-kaukalossa touko-kesäkuun vaihteessa. Myös kattaus suomalaisia pelaajia vilisevän SHL-otteluita lähetetään Simorassa joka viikko. Jalkapallon mestarien liigassa pokaalijahti jatkuu pudotuspelivaiheessa. Maailman parhaat joukkueet ja pelaajat pistävät parastaan panosten kasvaessa. Mestarien liiga huipentuu finaaliin. 29. toukokuuta Simore esittää myös kaikki Eurooppa-liigan ja La-liigan ottelut sekä valikoituja Portugalin liigan kohtaamisia. FI-kausi 2021 sai vastikään suomalaisvaneja ilahduttavan käänteen, kun Kimi Räikkönen ilmoitti uransa jatkumisesta. Veteraani jatkaa Alfa Romeon tallissa ja lähtee uransa 19. kauteen kuninkuusluokassa. Radalla jatkaa myös ensimmäistä maailman mestaruuttaan Mercedesiltä tavoitteleva Valtteri Bottas. Lisäksi Seymourin kevään urheilutarjoittimelta löytyvät muun muassa Colvin PGA Tour yleisurheilun Timanttiliiga Moto GP sekä lähes päivittäiset ravilähetykset. Uutis- ja ajankohtaisohjelmat. MTV Uutiset täyttää ensi syksynä 40 vuotta. Vuosi 2020 on ollut kaikkien aikojen uutisvuosi kotimaan ja maailman tapahtumien sekä katselun ja kuulutuksen kannalta. Myös vuonna 2021 Suomen tunnetuimmat ankkurit johtavat 7 ja 10 uutisia, joilla on ollut ennätyksellinen yleisö COVID-19 pandemian ja uusen valien vuoksi. Katselu osuuksiaan kasvattaneet ajankohtaisohjelmat Uutisaamu ja Viiden jälkeen suosituine juontajineen pitävät huolen siitä, että MTV3-kanavan katsojat pysyvät ajan tasalla aamulla ja alkuillasta. Suomen ensimmäinen digitaalinen uutiskanava MTV Uutiset Live tarjoaa päivän tärkeimmät uutiset sekä viihteen, urheilun ja livestelyn kiinnostavimmat puheenaiheet MTV Uutiset Viissä, MTV-palvelussa ja Siimoressa. Suomen parhaasta uutispalvelusta voi nauttia myös uudistuneessa MTV Uutiset -sovelluksessa, joka on ladattavissa Android- ja iOS-sovelluskaupoista. Ajankohtaisohjelma asian ytimessä Jaakko Loikkanen jatkaa tutuilla ohjelmapaikallaan tiistai-illoissa osana 10 uutisten uutispakettia. Kevätkauden ensimmäinen jakso nähdään tiistaina 12.1. viikoittain. Käsittelyssä on puhuttavia ja ajankohtaisia aiheita niin meiltä Suomesta kuin ulkomailta. Rikospaikka jatkuu rikostoimittajien Pekka Lehtinen ja Jarkko Sipilä johdolla 9. tuotokauden merkeissä 13. tammikuuta alkaen. Rikospaikassa kuullaan viikon tärkeimmät rikoksiin liittyvät uutiset sekä käsitellään rikosten tekotapoja ja motiiveja menneiltä vuosilta. Huhtikuussa 2021 MTV Uutiset seuraa kaikkialla. Huhtikuussa 2021 MTV Uutiset seuraa kaikilla jakelualustoilla tiiviisti kuntavaalien käänteitä muun muassa kuumassa puheenjohtaja tentissä sekä tulosiltana 18.4.2021. Tässä ovat MTV:n kevään 2021 ohjelmista julki. Laulu rakkaudelle. Putous. Kultamolla. Superjahti. Tanssii tähtien kanssa parhaat kautta aikojen. Talent Suomi. Suurmestari. Joonas Nurman Show. Mielensä pahoittaja ennen kaikki oli paremmin. Kotoisa.
Majusselin morsian maailmalla. Sukuni salat, superannon Suomi, viisi miestä viikossa, illallinen äidille, korkki sota, Masterchef VIP. Pitääkö olla huolissaan? Penkin lämmittäjät, Stadi vastaan Lande, salatut elämät, karkurit, aallonmurtaja kolmas kausi, nyrkki, Hotel Van Helsinki kakkoskausi, paras vuosi ikinä kakkoskausi, Ropa 5 kausi, Rantapaari kolmas kausi, Ex-onnelliset neljäs kausi, Masker osa ja Metsästäjät, urheilu moneen makuun. Eli muista katsoa nämä, jos haluat.